Eli Janna, esiin nyt kohtaa Salppurin kisojen lauantaissa. Paljon on porukkaa tiedossa. Millä fiiliksillä keikalle? No tosi hyvillä. On kuullut, että on huikea yleisö ja hyvä meininki. Mitäs itselläs? Onko minkäänlaista talviurheilutaustaa tai ootko kenties vannoutunut penkkiurheilija? No kyllä mä oon enemmän semmoinen, että itse tykkää tehdä. Lumilautailua harrastan paljon, että se on ehkä niinku rakkain noista talvilajeista. Missä on sun suosikki laskumestat? No Levillä on tullut käytyä jonkin verran ja Messilässä tietysti täällä Lahdessa. Mitäs sä oot noin musiikkiperheestä kuitenkin, niin tuleeko sieltä paljon neuvoa tai ootko kokenut jonkinnäköisiä paineita siitä? En missään nimessä ole kokenut paineita, että musta on tosi suuri rikkaus, että on perhe, joka on samalla alalla, että läheisten kanssa voi jakaa niitä työkokemuksia ja juttuja, niin se on musta vaan erittäin positiivinen juttu. Ja aluksi sä levytit englanniksi, sit vaihdoit kuitenkin suomen kieleen. Onko nyt löytynyt se oma juttu? No kyllä mä koen näin, että mä oon löytänyt oman jutun just täällä suomenkielisellä matskulla. Onko paluuta Englantiin tiedossa tai pidätkö sitä mahdollisuutena? En pidä tällä hetkellä mahdollisuutena, että palaisin levyttämään. Että kyllä mä oon nyt just tekemässä suomenkielistä seuraavaa levyä. Mutta en ikinä kokenut, että kielet pois sulkee toisiaan. Että laulan edelleen ja tuun varmaan aina laulaa englanniksi myös. Että kaikkea voi tehdä. Että ne ei ole vaan silleen, että voi tehdä yhtä juttua.